Jesajan kirjassa 40 ja 29-31 välisissä jakeissa sanotaan näin. Hän antaa väsynelle voimaa ja voimattomalle väkevyyttä runsain määrin. Nuorukaiset väsyvät ja uupumat, nuoret miehet kompastuvat ja kaatuvat, mutta ne, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. He kohottavat siipensä kuin kotkat, he juoksevat eivätkä uupu, he vaeltavat eivätkä väsy. Nyt kysyisin, mikä on suurimpia voimavaroja meidän elämässämme, kun me väsymme tai me kompastumme? Eikö se olekin toivoa? Nyt jumalallinen toivo tulee avuksi, johon me voimme nojautua näissä tilanteissa. Epätoivon hetkinä, kun me väsymme ja väsy painaa maahan. Ikään kuin meille puettaisiin tällöin ne taivaalliset silmälasit, jossa kotkan tavoin me voimme nähdä korkeammalta kauemmaksi. Ja ne vaikeuksien ja koettelemuksen vuoret näyttävätkin pienimmältä ja voitettavilta. Juuri silloin toivo pukee meille siinä hetkessä taivaalliset silmälasit ja antaa meille taivaallisen asenteen. Tulee niin sanotusti voittaja fiilis, kuten meillä eräs sisar tapaa joskus sanoa. Miten me saataisiin tämä toivo? Kuten tuossa lähtöjakeessa jo mainittiin, he saavat uuden voiman tarkoittaa sitä, että eilisen eväillä meitä ei ruokita eikä ne kanna. Vaan me tarvitsemme mannan ihan jokaiselle päivälle, joten sitä tulee ammentaa ja elää sen kirkkaan lähteen luona lähellä Kristusta Jeesusta päivittäin, josta me saamme aina ammentaa tuoretta, joka vaikuttaa sen toivon meissä. Me voitaisinkin todeta näin, että me olemme kuin istutettuja puita sen kirkkaan lähteen luona, joista ammennetaan voimansa Kristuksesta, siitä voiman lähteestä. Ja niin me saadaan kokea tämä toivo, joka tulee osaksemme. Eli me saamme aina tuoretta, solisevaa, ihanaa, raikasta Pyhänengen voimaa. Ja tämän myötä se toivo säilyy kirkkana meissä. Ja mikä parasta, meistä itsestämme tulee näitä kanavia myös muille. Tulee niitä nostettavia ja nostavia kotkia muille kanssamatkaille. Ja näin me voidaan juosta kohden määränpäätä taivasta. Sitä voittopalkintoa emmekä uuvu kesken matkaa. Me voimme toki kompastua, mutta me jää maahan makaamaan, vaan epätoivoinenkin voi kokea, kuinka hänet puetaan uuteen voimaan. Emme vähättele kenenkään ongelmia. Me voimme tukea näissä ja matkalla toisiamme ja rohkaista toisiamme. Voimme myös muistaa seuraavaa, kun epäusko, epätoivo yrittää peittää meidän näkyvyyden. Tällä me voimme pukea ne taivaalliset silmälasit, jotta me näkisimme ylitse epätoivon mustan pilven, joka usein peittää meidän taivalta. Lainasin seuraavan ajatuksen eräästä kirjasesta, vuoden kirja, jonka sain lahjaksi, ja haluan jakaa sen myös teidän kanssa. Ensiksikin tämmöinen näköala. Jos heräsit tänään enemmän terveenä kuin sairaana, olet onnekkaampi kuin miljoona ihmistä, jotka eivät näe ensi viikkoa. Jos et ole koskaan kokenut sodan vaaroja, vankilan yksinäisyyttä, Kidutuksen tuskaa tai nälän purevuutta. Olet uskomattoman paljon paremmassa asemassa kuin miljardi tämän maailman asukkaista. Jos voit mennä kirkkoosi pelkäämättä uhkailua, pidättämistä, kidutusta tai tappamista, olet onnekkaampi kuin kolme miljardia ihmistä. Jos sinulla on ruokaa jääkaapissa, vaatteet päälläsi, katto pääsi päällä ja paikka, jossa nukkua, olet rikkaampi kuin 75 prosenttia maailman asukkaista. Jos sinulla on rahaa pankissa ja lompakossasi seteleitä, olet maailman hyvinvoinnin huipulla, johon kuuluu vain alle kymmenes osa maapallon väestöstä tänään kun me näitäkin vasten heijastamme elämäämme, niin me voimme usein epäuskon peiten saada heittää pois ja se saa väistyä, kun me katselemme näitä vasten meidän elämäämme. Ja nyt kun me menemme Herran eteen, niin nurina voi vaihtuakin valtavaan kiitokseen. Ja miten se käy? Siten, koska Herra puettaa meille hengessä taivaalliset asennesilmälasit. Ja me alammekin kiittämään ja näkemään paljon hyvää erinomaista elämässämme, ja saamme sen toivon. Ja unohtamatta edellistä niin sanottua järjellistä näkökykyä, me voimmekin nähdä, kuinka hyvin loppujen lopuksi meillä onkaan suhteessa moniin muihin. Silti hekin osaavat kiittää ja asennoitua tulevaan. Ja he elävät tällaisessa voittajaviiliksessä, sillä he tietävät, että voittopalkinto on joka päivä lähempänä kuin eilen. Saako Herra tänäänkin nostaa meitä kotkan tavoin, korkeuksiin yli vaikeuksien, näkemään ne suunnattomat mahdollisuudet, jotka meidän Herrallamme on meitä jokaista varten valmistettuna. Eletään ystävät kirkkaan lähteen luona, niin ei tarvitse horjua, vaan voimme nostaa toisiamme. Ja saakoon Herra puettaa tänään sinulle nämä taivaalliset silmälasit. Aamen.